No niin, tervepä terve ja katoin tuossa tuolta Facebookista, että oli tullut uutuuspizza, pizzoja tuonne Istanbuliin ja näistä kävin toisen nappaamassa tuosta mukkaa ja tää on tuo Matador. Hinta tällä oli 12,5 €. Ja täytteenä tässä on kannaa, pepperonia, jauhelihaa, ananasta ja majoneesia. Niin, katsotaanpa minkälainen tästä tulee sitten maultaa, että mulla on tuossa vähän salaattiakin tuossa, niin katsotaanpa sitä sitten tässä ihan seuraavaksi. Joo, niin leikellään vähän tätä pienemmäksi. Nyt vähän kerkes jäähtyä tuossa matkalla, mutta mitäpä se haittaa. Vähän huono tämä meikäläisen veitti, mutta tai sanotaanko, että tämä alusta on vähän huono veikata. Mutta joo. Minä leikkaan sen kohta lisää, niin pistetään mun tässä tää salaattia. Niin tässä on makaronia ja punajuurta ja petajuustoa ja mitähän kaikkia tässä nyt onkaan. Pannaan tuohon toiseen, niin pikkusen tuosta. Nyt levittelin tämän tänne näihin muihin sitten. Niin kuin näin ikkäästi. Mutta joo. Näitä meikäläisen eri spesiaali pöhistelmiä taas. Ja joo. Otetaanpa tästä niin makutestiin ensimmäinen. Tuunamaton. Tai ilman salaattia. Joo. Sanoisinko, että 3/5. Tässä on aika hirveästi suolaa, maistuu. Aika kovasti maistuu suola. Mutta joo, otetaan tästä sitten tämmönen, missä on vähän näitä meikäläisen mausta. No joo. Kolmosella lähetti ja ei tällä kyllä tällä salaatilla niin mitä on, pistin tähän ihan iteen. 3,5/5. Mutta joo. Semmonen pizza oli tämä Matador. Niin, ei muuta kuin kiitos kun katsoit ja muistahan tilata kanava ja seuraava video.